Oikein hyvää päivää ja tervetuloa Korpimetso Vlog-kanavan ensimmäiseen viralliseen jaksoon. Ja täällä ollaan nyt Vähänkyrön ampumaradalla ja tavoitteena olisi nyt kohdistaa tämä mun pitkän matkan ammunnan ruoska Berettan PRX-1. Ja lyhyesti esiteltynä, mutta tämä ase on ollut mulla nyt joku 4 vuotta. Ja tämän kanssa on ollut vähän niin kuin ylä- ja alamäkiä, että tämä on käynyt 4 kertaa niin tuolla Italiassa tai missä ne onkaan, niin tehtaalla huollossa, kun se on naarmuttanut jatkuvasti mun hylsyjä. En tiedä, onko tämä prosessi tapahtunut, kun niin patruunalla on lyöty sisään, vai sitten ulos vetäessä. Mutta nyt onneksi siitä ongelmasta on päästy, ainakin nyt tällä hetkellä. En tiedä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Ja tämä on nyt vähän niin kuin tämän aseen viimeinen niin mahdollisuus näyttää, että niin mä haluaisin sitä pitää tulevaisuudessakin, mutta tämä on yllättävän monimuotoinen ase ja tällä voi pystyä hoitaa ajojahdit, kyttäysmetsästyksen vastaavat ja niin kuin näkyy siinä nyt pitkän matkan ammuntaputki päällä Deltan Javelin 4.5-30 ja 5.6 etulinssi, milliradiaani ristikko. Että tämä on aivan puhtaasti taktisen puolen kiikareita, jota nyt mä tulen kyllä käyttämään metsästyskäytössä. Päällä tässä on Stallonin XE, niin en muista mikä muu, niin oliko tämä 105 vai menin todella hyvin pelittänyt tämän pyssyn päällä, ei ollut mitään ongelmaa. Niin mukava ampua jo, että niin voi ilman kuulosuojaamia ampua. Mutta saattaa olla, että mä nyt ihan varuuksi laitan ne vielä päähän. Ja mä nyt kerkäsin viemään aalitaulun tonne ja katsotaan, että onko pyssy tai saadaanko pyssy tänään kohdalle. Tää on ollut mulla mun Tikan M590 250 päällä ennen, että täällä on vielä vanha nollaus päällä, että se pitää varmaan sitten, jos ei kiikari ole niin lähemmäs kohdillaan, niin ottaa nollasta pois ja säätää sitten sen mukaan. Mutta jos se on tarpeeksi lähelle nyt kohdillaan, etäisyys on vain 100 metriä tällä hetkellä, niin sitten sillä mennään. Pientä infoa vielä tästä kanavasta, että tämä tulee olemaan tämä nimensä mukaisesti pelkästään metsästyspainotteinen. Täällä tulee pääasiassa ehkä niin enemmän näitä aseita tai asevideoita tekemään, ammuntaa vastaavia. Ja tuossa sitten kun 20 päivä, nyt on 18 päivä elokuuta, alkaa tämä koirien varsinainen irtipitoaika. Ja mä tuun sitten tekemään niin hirvikoiran reenuvideosta sitten, tai saatan ehkä, jos laiskuutta niin viittin, niin enemmänkin pätkiä. Ja sellaista, no se on vähemmäs 5-vuotias koira, että sitten ei ole ehkä nuoren koiran reenuuta, mutta enemmän sellaista vlog-tyyppistä siinä mielessä. Ja sitten making of pätkiä saattaa tulla hirvijahdista ja peura- ja kaurisjahdeista pääasiassa. Ja saattaa olla, että mettäjänistä ja rusakkoakin käydään mettäämässä pikkasen. Että mä en ole enää nykypäivänä niin kauhean pienriistalle orientoitunut, että mä oon enemmän puhtaasti tätä nykyään vaan hirvikauris- ja peurahommissa. Että ehkä joskus vielä villisika saattaa päästä leviämään tänne Pohjanmaan lakeuksille, mutta se on vaan ehkä. Tähän on täysin kiinni sitten meistä metsästäjistä, että miten me asiat hoidetaan. Annetaanko kannan rauhassa levitä, kun tämä sikaruttohan on vaan pelkkää maa- ja metsätalousliiton niin propagandapaskaa. Mutta sen kanssa on nyt vaan elättävä. Karhuluvat nähtävästi peruntuu ja metsästys ikävä kyllä on nyt tällä hetkellä ainakin jäissä, että se on näiden vituriherpiipertäjien niin ansiota taas. Ja tässä mä haluaisin, jos tähän video nyt eksyy joku luonnonsuojeluaktivisti tai joku muu päästänsä enemmän vähän vielä oleva ihminen, niin haluaisin kysyä, että mikä vittu teidän ongelma on. Mitä te nyt hyödytte siitä, että te käytte tuhoamassa loppujen lopuksi metsästäjien omaisuutta ja heidän jahtitorneja ja näitä kameroita ja vastaavia, että kuka sitten ottaa vastuun, jos siellä sitten käy vahinko, että
joku loukkaantuu oikein pahasti, kun joku hirvitorni on käyty sabotoimassa ja hän tulee sieltä sitten alas ja murtaa lonkkansa tai selkänsä tai pahimmassa tapauksessa joltain lähtee henki. Niin kuka sitten ottaa asiasta vastuun? Todennäköisesti ainakaan tämä, mikä nyt, en mä muista sen ryhmän nimeä, mutta hehän kuuluu enemmänkin näihin vasemmistoliiton ja vihreiden kannattajiin, että toivotaan, ettei tulevaisuudessa satu mitään, mutta ei siitä sen enempää. Ruvetaan ampumaan ja katsotaan, että saadaanko pyssy tänään kohille. Jos ei saada, niin sitten ei saada. Se on semmonen homma. Niin, ja sen verran unohtui vielä mainita tuossa äsken, että tämähän on 300 vinsu kaliberissa, että yleiskaliberien kuningas ja jotenkin ironista, että käyttää nyt tällä hetkellä metsästyspaukkuja niin lataushommiin, mutta niinhän se loppujen lopuksi aina pitää tehdä, että nämä loppujen lopuksi viimeisethän 3 laakia, 3-5 laakia aina ammutaan kohdistuslaukkaukset niillä paukulla, millä sä sitten metsästäkin, että mulla on nyt tässä Sako Hammerheadia, että ei kun tää oli Norma Oruksi. No, katsotaan saadaanko haupitse kohilleen. Otetaan vielä aurinkolasit pois päästä ja pistetään paukuttaa. Vielä hylsky talteen. Ei mene. Käydäänpäs katsomassa nyt, että osuttiin jo koko taulu. Normaalistihan mähän kohdistan nämä aina tänne 150 metriä. Tai joskus saattaa olla, että 200 metriäkin mä kohdistan, jos pitää aina vähän pitemmälle matkaa ampua, mutta nähdään nyt sitten. Tää on ihan hyvä tällainen varma kohdistusmatka 100 metriä. Että tavoitehan on, että tällä kiväärillä mä ampuisin tulevaisuudessa niin johonkin 400–600 metriin niin hirven, mutta se jää aina tulevaisuuteen sitten nähtäväksi. Alas jäivät, että korkoa saa ottaa joku heti melkein 20 naksua ylöspäin ja pitää vissiin vähän oikealle vielä ottaa. Mutta muuten olen positiivisesti yllättynyt, että osuukin niin edes tauluun. Mutta jatketaan harjoituksia. Korko on joku sellainen 20 naksua ja otetaan varuuksi nyt vaikka 15. Ton verran. Mä ihan varuuksi vielä haen sen kuulosuojaimet, jos mulla sellaiset tuolla autossa on, että niin nyt saatiin kuulosuojaimet kiinni.
Ei voi muuta kuin toivoa ja parasta ja pelätä pahinta. Siinähän aina vähän meinaa käydä näin, sitten tulee ylisäätäneeksi näitä, mutta mieluummin tekee liikaa kuin liian vähän. Ja onneksi on halpoja paukkuja, niin on mitä ampua. No sinne me. Nyt käydään taas vähän katsomassa ja katsotaan, että onko mitä pitää säätää ja jos tarvitsee enää säätää. Jos se on nyt mustas ringissä, sitten mä en enää koske siihen ja seuraavan kerran kun täällä on sitten pellot on puitu, niin mä käyn niin vähän pitemmälle matkaa tän kohistamassa, että no niin, sormet ristiin vaan, että se olisi saatana siellä ringissä kaikki. No niin, loistavaa. Siinähän on sitten tarpeeksi lähellä totuutta, että nyt tarvitsee vaan säätää pikkasen oikealle enää, niin se on jo saatana hirvi vaarallinen jo kivääri tässä vaiheessa. Se on vähän, että tarvitseeko tätä nyt aina ampua 3 laakia, että yleensä kun jos on patruunat ollut niukassa, niin mä oon ampunut sitten aina niin 1 laakin ja sen mukaan säätänyt, mutta tää aina 3 laakia on vähän niin kuin varmistus, niin kuin näkyy, että ei se mitään ihan älyttömän tiukkaa kasaa ampunut, mutta on ihan riittävän tää tiukka kasa tollanen, olisiko toi nyt joku 3-4 senttiä, että tässä ei nyt ruveta nuukailemaan noitte, että kaikki pitää olla peukalon kynnen alla olevat niin laakit, mutta eränä kun rupesi tuulemaan niin kovaa. Katsotaan nyt vähän miten tässä sitten tulevaisuudessa ton kanssa pelataan. Että pitää ruveta lataamaan jossakin vaiheessa nuo paukut vielä itse, niin sitten saadaan se siihen absoluuttiseen tarkkuuteen, mutta on nyt ihan perushyvä. Kyllä tuolla nyt saatana 300 metriä hirven tiputtaa sitten, että ilman mitään ongelmaa, kun kyseessä on kuitenkin 300 vinsu, niin sillä on hönkää ja tehoa tuonne pitemmällekin matkaa ja Antla ihan varmasti lyhyemmän matkakin, mutta toi on mun pitkän matkan ruoska sitten tänä syksynä, että muuten niin mulla on 4570 sitten hirvijahti itsessään, että pipulukkona, että ei muuta. Mä niin tykkään näistä milliradiaaneista, että ton verran katsotaan. Ja nyt mä vedän sillä 1 paukun laakin taktiikalla, että säästetään näitä vähän bladeja, että ne oli niin saatanan kalliita, että ihan viitin niitä ampua. Ne oli vähän halvempia kuitenkin nuo orukset. Että katsotaan, toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Rillit vittu.
Kyllä lämpö väreilee kovaa. Joo. Käydään katsomassa, nyt on 1 lakki ja sen jälkeen pitää vähän pitempi tauko ja antaa piipun jäähtyä ihan kunnolla, että on jo niin kuuma piippu, että niin me ei uskaltaa koskeekaan koko vehkeeseen. No. Käydään kurkkaamassa. No niin, sehän on siellä missä pitääkin. Voi olla, että mä en tohon enää koske, että laaki on niinku tossa noin, että se on mulle nyt ihan riittävä. Tämä on niin sanotusti hyvä raakakohdistus, että katsoin nyt sitten kun pellot puidaan, niin sitten mä pääsen vähän oikeasti pitemmälle matkalle kokeilemaan. Ja se olisi vähän niin kuin bueno. Minä ainakin hyväksyn tuon. Joku muu saattaisi ottaa vielä vähän korkoa, mutta mä teen sen sitten myöhemmin, että tässä nyt on vielä kuitenkin yli 2 kuukautta aikaa ja itse hirvijahdin alkuun. Ja se on niin kuin hyvä. Minä hyväksyn tämän. Se, joka ei itse hyväksy tätä, sitten ei hyväksy. Se on hänen ongelmansa. No niin, nyt saatiin pyssy kohille ja minä olen tyytyväinen ja ainakin niin sanotusti raakakohille, että ei kun vaan nyt pistetään kimpsut ja kampsut ja lähdetään tyytyväisinä kotia ja eipä mulla tässä oikein muuta, että ota mun some haltuun ja jos vaan viittit millään, ei ole mikään pakko hei, mutta IG:stä löytyy Korpimetsä Production ja TikTokkikin löytyy Korpimetson nimellä, mutta ei siellä juurikaan vielä videoita tällä hetkellä ole. Ja mulla kanssa löytyy toinen YouTube-kanava Korpimetsä Podcast, että käy ottaa se haltuun, jos vaan millään haluat. Niin kuin sanon, ei ole mikään pakko hei. Näitä tehdään ihan vaan tekemisen ilosta. Mutta kiitos ja hei.